Tervetuloa Ekimiehen herkkunurkkaan. Tänään kokeillaan, kumpi näistä chileistä on pahempi. Vihreä jalapeno vai punainen jalapeno? Ja pikkuhetki mä leikkaan ne. Tähän väliin haluan muistuttaa, että jos tää video saa 15 tykkäystä, niin vedän yhden Carolina Reaperin. Siis sen Scoville Heat on niin 1 569 000. Ja sen todellisuusverrattuna tapauksessa, kun mä vähän laskeskelen tossa, niin 784,5 kertaa tabaskoa tulisempaa chiliä. Joten toivottavasti tykkäätte, koska mekin haluan päästä kokemaan sen tuskan sitä Carolina Reaperistä. No nyt mulla on vihreä chili tässä viipaloitu ja punainen chili viipaloitu. Ja kaikki totta kai haluan nähdä, kun mä kärsin. Mä aloitan nyt tällaiselle pienelle chilin, tai yhdessä kärki, mutta aloitan tällaiselle pienelle chilin palaselle tästä punaisesta jalapeenosta. Oli hyvä. Sitten kokeillaan tätä seuraavaa chiliä tästä vihreästä jalapeenosta, joka on ihan tää kärki, koska tää on vähän isompi tää vihreä jalapeeno. Okei, tää ei kaikista puolella kumpikaan. Se on sellainen niin kuin 1.5/500 arvosanaksi tälle. Kuitenkin tiedä, että kovin monet ei halua nähdä, kun mä saan erikseen jokaisen näistä chilin palasista, koska näistä on aika... Aika monta näitä chilin palasia. Niin jos vaikka tehdään silleen, että mä syön niistä vaikka jotain palasia, mitä mä itse valitsen tosta. Nyt lähtee se kolmeksi pienin palasin paljon tosta puhdasta chilistä. Katsotaan, onko se mitä, koska katsokaa, siinä on noita siemeniä. Niin. Onks tää hyvä? Oli tää hyvä, oli tää niinku tällä vihreästi jalapenosta palanen, missä myös siemeniä. Okei, tää vihreä alkaa pikkusen polttelee. Mut hei, mennään vielä pahempiin haasteisiin. Sitten kun saadaan tähän väliin. Mä olen pieni tauja, ketä saa jättää. Mä oon kapullisen suussa, mä en kyllä sinne mitään kattokaa. Mä olen kyllä chileisiin valtaisen vielä, kun aloittaa tässä. Tässä aloittaa tässä. No. Ei vaan syönyt. Okei, seuraavaksi. Toisiksi isoja palaneet punaisesta chileistä. No reaction. Sitten näistä taas on palaneet tästä. Tässä on vähän siivinen. Otan tästä. Se on mä en muista tässä no reaction, vaan toista reaction. No reaction. Okei, okay, nyt tulee paha. Otan kaikki luut punaiset chilit suuhun. Ja otan näitä rakoita tuohon sillä tavalla kokona. Ja se on niin paha, että tämä palan jalapieno ei ole kovin paha, niin otan nyt 2.5 viitosta. Onko se kanta sitten mukaan? Se kanta oli paha. Se kanta oikeasti oli paha. Sitten se jalapeno. No niin, nyt on se pikkuinen polte. Rykähtee. Tämän jalapenon kolmannes isoin pala. Kattokaa mitä ne paljon siemeniä siinä. Kattokaa oikeastaan siemenen määrä. Nyt tuli sattuu. No reaction. Tää olisi ihme. Okei. Ennen grande finaale mun on pakko hakea vähän maitoa väliin. Aloitetaan grande finale. 2 jalapeenon palasta. Ihan sika paljon siemeniä. Tungetaan suuhun. Nyt te kärsitään. Nyt varmasti tulee reaktio. Nyt ei todellakaan voi olla no reaction. Voi voi! Sittenkin voi! Ja sen nyt saman yhdelle. Ei oo sipsiä. Mä syin ne! Reaction tulee!
Toivottavasti pidät tämän tuskan katselemisesta, turhien tautuksesta. Älkää koskaan tehdä perässä tätä samaa. Ja muistakaa painaa tykkäsenä lisää ruokanurkkaa. Mä oon kuinka erilaisia juustoja. Kanankoipia vaikka on kuinka syönyt tosta ja sitten silleen. Mutta siis mun on saanut tätä rää. Moi moi! Ja hei, pakko mennä laattaa.